Hei kaikki! Eli tästä tulee taas nyt yksi Petsi-video. Nyt tulee ihan kunnon video. Ja joo, no aloitetaan sitten vaan. Voiko olisi joku kaveri, joka tulisi tänne sekoilee mukaan? Moro, mites menee? Siis oh my god, pupu, en mä sunkaan voi olla. Siis sä puputat liikaa. Siis oh my god. Hei sit, mä menen jonnekin. Au. Taas yksin. Moro, mitäs menee? Iik! Ai sä, moi. Hei, odota, moi. Oh. Voi ei, olette liian nuoria leikkimään minun kanssani. Ai moi. Mene. Okei. Moro. Pertti. Niin. Ihan tosi, et viittis. Mulla on just kuvaukset menos. No sittenhän se on oikein hyvä, kun minä oon tällainen. Blö. Ai, siis et viittis koskee muhun. Hyi. Tänne et tuu. Okei. Häntä. Ai. Eetu ihan oikeesti. Häntä. Hei, ihan oikeesti, nyt loppu. Häntä. Häntä. Ai! Häntä. Siis moro. Mä oon kissa. Painu pois. Eetu! Häntä. Eikö ketään voisi leikkiä? Tai niinku segoilla. Mennään vaikka ostarille jonkun kanssa segoilee. Eli sekoilee. Moro. Siis mennäänkö sekoilee jonnekin? Siis me ollaan niin teinisiä, että meidän pitäisi saada segoilla. Eli sekoilla. Joo, mennään vaan sekoilee. Okei. Miksi tämä ostari on tyhjä? Me tultiin segoilee. Oh come on, me tultiin segoilee. Niin just. Nyt me segoillaan siis. Joo. Nyt segoillaan. Joo. Kamu, oot sä kunnossa? Oh my god. Siis onks mä nyt yksin? Et. Painu hiiteen kakara. Sorry, katsojat. Mutta tilatkaa nyt sitten mun kanavaa, jos haluatte nähdä lisää sekoiluja. Niin kannattaa tilata. Ja tykätkää näistä ihmeessä, koska no niin. On seko. Koska mä pystyn tehdä mitä vaan. Mut sekoillaan taas. Moro! Eli moi. Joo, siis mä tykkään sanoa moi. No niin, moikka!